Päivää, 17. päivä, toukokuuta. Aurinko paistoo hienosti ja luonto on herännyt. Lehti on tullut puuhun, koivut on hiiren korvalla ja ruoho kasvoo ja käärmeitä luikertelee pihasia. Ei nyt juuri näy, mutta eilen niitä oli. Ja puu kuivuu hyvää vauhtia. Ja emännälle on edelleen paikka vapaana ja mahtuisi tähän mun viereenkin. Ja helluntai tulos ja heilasta ei tietuukaan. Oi voi sentään. Mutta en mä asiasta silti murehdi. Mä löysin semmoisen peukalopaikan. Tuli tämmönen peukalopaikka Raamatusta, kun mä otin Raamatun käteeni niin tuo. Ja katsoin, niin tuli peukalopaikka tällainen, että älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakoon pyyntönne rukouksella ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Älkää mistään murehtiko. Niin tuo, en mä murehdi siitä sitten. Siitäkin asiasta, ettei ole heiloa helluntaina. Jos Jumala näkee tarpeelliseksi, että tuo mä tarvitsen heilan, niin kyllä se sitten järjestää mulle heila. Joo, että ei siinä sen kummempaa. Joo, niin me uskovaisetkin murehditaan paljon ihan turhan päiten, kun annettaisiin Jumalan hoitoa asiaa, niin se menisi varmaan paljon paremmin ja sitten se menisi oikein, ei tulisi vääriä ratkaisuita. Joo, että ei muuta kuin luotto. Luotto vaan Jumalaan. Kyllä, joo, niin tuo tälläin. Raamattu käskee noudattua. On siellä monia muitakin hyviä neuvoja. Henkilökohtaisesti ne on vielä toteutunutkin, niin aika moni kohta. Joo, niin tuo on sellainen, että ei oikein pyöräilykelit on kauhean huonot nyt täällä siinä mielessä, että kun maantiet on lanattu ja on sitä löysää sepeliä, niin kyllä siinä on niin kauhea ajoa pyörällä, että mä yhdelle kaverille sanoinkin, että tarvitsisi harjakoneella laasta kaikki se irtosepeli tonne tienposkeen, että pääsisi pyörällä ajelle. Kyllä siinä pääsee nytkin, mutta hakkaa ja tärreä niin maanperusteellisesti. Joo, puu kuivuu nyt hyvää vauhtia suulis. Oikein semmoinen natina kuului eilenkin, kun mä suulissa kävin, niin semmoinen pieni natina. Siellä puu kuivu sitten ja kai ne sitten paikkaansa pinos haki sitten, niin eikä mun tarvitse noita puita polttoa sitten vielä ensi talvena, että ne kerkee sitten kaikessa rauhassa siinä kuivuun, kun mä poltan toisesta suulista sitten ensi talvena. Tiedä vaikka polttaa seuraavanakin ja niin edelleen, jos on henkis ja terveenä, siitä käy miten koskaan tie. Ja sahalaitokselta kuuluu työn äänet. Kyllä se on hienoa nyt tämä kevät. Mä olen semmoinen kevät ihminen, että kiikuttelukaveri vielä puuttuu. Se on mieluummin semmoinen vapaa naishenkilö. Olisi kiikuttelukaverina hyvä. Mahdollisesti. En tiedä, kun ei ole kokemusta, että onko se hyvä.
No niin, tämä menee nyt taas tämmöiseksi höpötykseksi. Niin. Kun ei ole mitään sanottavaa, niin ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa ja kesää ja kaikkea. Moikka!